kun me aina Tinderin pyytämät ja kuitenkin semmoilla pituus, niin se on voileva. Sinä Bob Marley siellä niin nimeskelet niitä kukkien lehtiä minun vitun verorahoilla. Tummaihoiset. Yeah. Ilmeinen kuin tummaihoiset. Sus says rape. Mulla on pro-tipi teille. Tapa itse. Myöhemmin. Strip-mainen, niin tehdään sit kolmen korkosin, niin sieltä löytyy paremmaa todennäköisellä timantteja. Ei löydy. Ihan sama vaikka toimissa, ei kiinnosti. Niinpä mä oon niin parempi mainan, että mä löydän kaikki. Perjantaina uusi talo, missä on juutalaisia kellarissa. Perjantaina sit 11, ei 13. Mä kun mä se etsin deitti seuraa. Se pitää olla 11, ei 13. Etsitään 12-20-vuotiaita. Ja sitä neitsyt naisia. En ymmärrä mitä väärää siinä on. Miksi sit tulee poliisi? Ja kun sä sanoit, että ne on naisia, kun nyt pitää suvata, niin pitää myös pyytää miehiä. Kyllä mä ainakin aina grinderiin pyytää. Toi ja seuraa itselleni. Joudata ketään kiinnosta sun homoilut. Me aina Tinderin pyytämät ja kuitenkin se meillä on vitu iso voileivä. Tinder biossa lukee vaan, voitko tehdä mulle voileivän, please. Vittu, että on muuten söpö muija. Ai se onkin jätkä, puhui fuki. Alfa uros. Hei, mistä se päätät, että me on uros? Tästä... Niin, mitä vittu? Niinpä. Siis misgenderöinti on väkivaltaa. Mutta ne ei saa oikeastaan. Suomessa saisi niinku panna omia lapsia, kuinka moni tekisi sitä. No, mistä minä tiedän, kun se oot vittu uskovainen? Käytännössä aivopesti. Mä oon pikkusis, joka kattoo aina silleen, että toi ei oo hauska. Se on ollut. Onks sä pannut sun pikkusisko? No, en helvetissä. Kannattaisko panna sun pikkusisko? Niin, opetat sille tapa vittu. Miks se on amerikkalaisille niin iso juttu, että joku panee niiden äitiä, niinku mä oon kiinnostais vittuakaan? At datanav. Sori siitä. Mä en oo joskus saanut vähän aikaa, so I'm coming boy. Mulle vai mun äidille? Molemmat. Otetaan vielä satana. Kaupan päälle. Alisa. Tätä kaikki. Koko... Ei. Olavi. Ei. Ei Alisa, mutta äiti ja Santtu ja Olavi. Mä otan sen Marsun. Oh no. Pippuri is about to get some action. Mä pitää teipata se kassaa, että se levii. Voitko tulla auttaan? Täällä on näitä pillagereja, Wasabi. Mä hyökkään veden alta näiden kimppuun, kun ne osaa sukella. Ai vittu. Okei. Okay. No niin, hyvä Wasabi tapanne. Mulla loppuu helat ja mulla ei ole ruokaa. Lähetäänkö uimaan? Onkin mä. Voidaan me uimaankin mennä. Oikeesti. Mennään, puhutaanko niin täältä anime? Ei, me puhutaan toi Netflixin. Hentaista. Tos pykkä. Mä en tiedä psykoosoiko mun Discordi vaan, mutta toi mun mikki heittää jotain ihan omaa settiä. Mä oon tässä harkinnut, vois ostaa niinku oikeen kameran. Nääh. Tuolla ois ollut alennuksessa semmonen. Hyvä, mut tehdään Enchanting Table. Verkkokaupassa on ne alentaateen. Sieltä ois voinut hakea, mulla ei sit rahaa enää. Mä hain tota noin niin, kun mä joudun ostamaan sen mikro. Mua rupes vituttaa, kun... Niin sä olit kyllä paikalla, mutta mua rupes vituttaa saatana, kun ei vittu pysty edes lihapiirakoita syömään, niin mä kävin sitten ostamassa itselleni mikro. Joo. En ja tiedä, sitten mä olisin saanut mikro 50, mutta mä halusin käyttää 100, koska tossa toi siistimpi. Mä en oo ihan varma, mutta mä taisin nähdä sut siellä mikroostoksilla. Mä en oo kyllä ihan varma. Siinä on semmonen chanssi. Game rage. Game rage. Ai vittu, nyt heittää saatana Ukko-Pekka pissakakka. Täällä vaan bossut sanoo oinks. Mä tarviin esarijäbiä. Sissi juusto time. Miks Minecraftissa on pakko olla niin kriipit äänet? Mulla on semmonen fiilis, että kun täällä on tämmönen helvetin iso torni, niin se on Datanavin tekemä ja se on tosi neitsyt, jopa kun se on vaan keivannut. Siis mä oon tehnyt kaikkea muuta kuin pelannut Minecraftia ja sit sillä välin Data on rakentanut tänne tämmösen jättikokoisen tornin. Näkee, että kellä ei niinku oo kavereita. Katsotaan mitä Data omistaa.
on siellä 2 timanttia. Sen ei sitä ei edes mainannut sillä välin, kun se on vetänyt täällä luusen. Töihin. Pitäis mennä töihin. Mitä timanttia nyt something tappain täällä? Eikö se ole 2? Sale. Otan ne sieltä. Mulla on töitä jo. Mullakin on töitä. Mulla ei. Mene töihin. Niin. Mene itse saatana töihin. Siellä on, sinä Bob Marley siellä niin nimeskelet niitä kukkien lehtiä minun vitun verorahoilla. Mä oon huomannut tämmösen tieteellisen faktan, että jos sulla ei ole vitun mällinen ja paskanen hiirimatto, niin sun hiiri toimii siinä paremmin. Niin. En nyt tiedä, kuinka paljon sä oot nutannut sun hiirimaton päällä. No kun mä yritän olla osumatta siihen, mutta siihen voi aina pyyhkii, tietsä. No joo, se on kyllä totta. Kyllä sä tiedät sängyn reunaa. Ei sitä aina paperia vittu. Ei niin. Päästyhän siinä luontokin samalla. Yhdestä mettästä riittää meille paperia ehkä viikoksi, bro. Mä ostin perjantain Mad Clock tänäänkin. Ei kannata käyttää noit energiajuomia, et sä ikinä tiedä milloin sä jäät koukkuun vahvempi. Ja on ihan totta, että mun yksi kaveri koitti energiajuomia Saksassa ja sit se vaipui johonkin psykooseihin ja nyt se on alkoholi. Nyt se on alkoholi. Se joi niin paljon, että siitä muuttuu niinku yksinkertaisesti, siitä vaan tuli alkoholi. Mä tykkään kuinka jotkut on Suomessa silleen, se pelastaa maapallon, jos emme tehdä lapsia. Vittu, Suomessa ei vaan oo ketään, satanan, tänne tarvitaan lisää veronmaksajia. Olisiko eeppinen idea, että kasvatetaan poikalapsia vaikka silleen, että ne ei masennu ja tapa itse. Hyvä idea, mutta en mä nyt tiedä jaksetaanko. Jää. No missä se helvetissä täällä nyt on? Niinku mä tarviin 2 lehmää, täällä ei oo yhtäkään. Okei, okay, guys, gamer time, käyn hakee Mountain Devia Jakob. Eeppinen pelaaja hetki. Lehmät. Hello. Wasabi, kaikki lehmät on kuollut. Vittu, eli sun muijaskin. Ei. God damn. Mä edun tiskaan ite tänään. Oisko break up time ja me erottiin. Me erottiin, koska oli sai tiskannu. Jännä data ei oo näkynyt sen jälkeen, kun se on ladannut Tinderi. Fuck it, lehmän esinahka time. Mitkä psyykkö on? Myös joku olisi joinannut tänne äsken. Vittu, kello on jo paljon. Huomenna pitäisi olla töis. No joo. Tässä! Tää oli ansa, siellä oli vittu creeperi. Oliko siellä pippelitytö? No. Mä lähdin sieltä hippulat vinkujen karkuun, kun Mutsis ehdotti, että sä voit auttaa meitä siirtää näitä laatikon. No Mutsi oli ihan vitun menkkasena täällä, että vittu kun se Alisa ja vitun ei tullut auttamaan meitä muuta kuin bitch, what the fuck? Data joinas. Oletko sä hänen mun hienon tornio? Joo, me pöllittiin myös sun timantit. Me menee hyvään käyttöön. Me tehdään kaikille meille yhteinen enchanting tuple, niin näin verotkin toimii. Näin. Sä et voi tehdä nyt mitään sillä asiaa. Timanttikuoka, mitä vittuu veli? Eiks Minecraft oo kertonut sulle tarpeeksi, että never spend diamonds on a hoe? Niin, mutta se on vörtti. Data on ihan Tinder-psykooseessa. Tuo Tinder on muuttanut sua aika. Niin. Mä en enää edes tunnista sua data, mitä sulle oikeesti käy. Niin, mitä Tinder on tehnyt sulle? Tinder on vaikuttanut sut hyvin syvälliseen psykoosiin. Sä olet jossain omassa kuplassas. Tuulos sieltä, me kaivataan se vanha datanav. Datanav on fulli. Ei kasva. Mä tipuin. Tana. Kuoliks se? No sä näet chatista kuolinko mä vitu nautisti. En mä osaa lukea. Laittasin vähän valoisuus tonne sun saarelle, se on vähän
imiä. Se on niin, ja data vaan olettaa, että saa puhua oikealla IRL-nikillä. Tiedätkö, me kuvataan Minecraft-video ja sä liikkasit just mun nimen, mut varmaan spatataan kohta. Mulla varmaan tilataan kohta joku 50 000 akkuankkoa. Sehän niinku Pasi Vieraho, että tilataan 500 000 vitun puutarha, semmonen. Avasin mun oven, menin takas sisälle näin 4 creeperin. Joo, sitä mä just, että sillä on vähän ystäviä siellä. Mm. Sulla taas ei oo sen peitä. Niin, koska mä osaan valaistaa mun huudeen. Ei, kun sulla ei oo ystäviä. No, niin. Data valaisee se huudeen, data käy ovelta ovelle. Oletteko kuulleet vapahtajistamme Jeesuksesta? Niin, siis menetään kaikki ystävät sille. Mun pitäis mennä vittu kantaa niitä saatanan tavaroita teidän äitiin. Sano silleen, että mene töihin. Kanna ihan itse omat tavarat. Vittu meitsi lähtee ennen kuin mä kuolen.